Paikka auki -avustusohjelman tarkoituksena on tarjota järjestöille mahdollisuus hakea avustusta vaikeassa työmarkkina-asemassa olevan henkilön palkkaamiseen määräaikaiseen työsuhteeseen. Ohjelman kautta hakuun tulevat työpaikat on tarkoitettu kaikenikäisille osatyökykyisille sekä alle 30-vuotiaille työttömille nuorille. Uudenmaan lihastautiyhdistys on saanut paikka auki -avustuksen useana vuonna, ja sitä kautta heillä on ollut mahdollisuus tarjota työpaikka jopa 7 henkilölle. Uudenmaan lihastautiyhdistys täytti tänä syksynä 40 vuotta. Lihastaudet ovat harvinaissairauksia. Nyt kun meillä on ollut paikka auki -työntekijöitä järjestöavustajina, olemme voineet monipuolistaa järjestämme toimintaa. Järjestöavustajien tehtävissä pystytään hyödyntämään työntekijän vahvuuksia. Ehkä paras palaute, minkä olen paikka auki -työntekijältämme saanut, oli: kun minä pärjään täällä, pärjään varmasti muuallakin.